Tervehdys! Tämä video tehdään yhteistyössä Erikoistukun sekä Vähäveden tilan kanssa. Tervetuloa mukaan! Kas hyvää huomenta. Tää aamu aukeskin harmaana ja vähän viileämpänä. Piti laittaa ihan pitkät housut jalkaan ja vähän etsiä fleeseekin tuolta kassin pohjalta päälle. Tuli jotenkin nukuttua levottomasti. Et kyllä se riippumatto on mun majoite. Että vaikka makualustalon teltassa nukkunut, niin se ei ole ollut mun juttu. Ja kyllä meni vähän kääntyilyksi taas tuossa retkisängyssäkin, vaikka se on paljon parempi kuin makualusta. Yllättävän paljon toi kotateltta kerää kosteutta tuohon sisäpintaan yöaikana. No, ehkä riippuu vähän vuoden ajastakin, että vähän kosteus haihtuu maasta ja tiivistyy sitten sinne telta sisäseiniin. Vaikka mulla on ne tuuletusräppänät siellä molemmat auki, niin ei se ilma siinä niin paljon kierrä. Niin piti aamulla laittaa vähän läpivetoa. Makuupussikin oli niin kuin pääty- ja varvaspäädystä pikkasen kostea sit kosteudesta. Ja hyvin huomasit, kun heitti ne liepeet tuohon sivuttain auki, niin isoja pisaroita valui. Joo, siinä se tuli taas nytten sitten korassa. Kun oli läpiveto päällä, niin pystyi siinä hyvin aamupalan tekemään. Ei tullut liian kuuma. Ei tullut liian kuuma ollenkaan. Ja nyt oli ihan hyvän kokonenkin aamupala. Ei ollut mitään överiähkyä. Tämän reissun perinteeksi muodostunut pekonimunakas. Ja jälkkäriksi sitten nyt paistoin vaan niitä omenoita. En laittanut sitä granolaa siihen niin kuin paria desiä päälle, vaan sitten paistettuja omenoita ja vähän vaniljasokeria siihen. Pullasiivuja, vähän vaniljakastiketta. Niin ai, kyllä maistuu kahvin kanssa. Kyllä maistuu. Se lähti sitten niinku tämän retken viimeinen päivä. Tuossa aamukahvertaa juodessa, niin se hauki mulahti tuossa vastarannalla taas. Niin kun mun tarvii tuohon veneellä lähteä, sen verran työntää soutuvenettä tuohon, että pääsee hyvin heittelemään. Tää ranta on niin tämmöistä pusikkoista, että ei kannata tässä lähteä niin kuin viskomaan. Helpompi sitten veneestä. Mutta joo, ehkä tähän aamutuimaan vähän lupailin, että mä vähän avaan tätä somehässäkkää ja fillaripäiväkirjaprojektia muutenkin. Jatketaan siitä vielä tovi. Joo. Mistäköhän sitä aloittaa sen jorinan? Ehkä siitä tunteesta, mikä on ollut tässä jo silloin tällöin noussut pintaan ja nyt niin kuin ehkä useamman kuukaudenkin päällä. Semmoinen tunne, että sitä on harkinnut enempi vähempi vakavissaan, että pitäisikö laittaa pillit pussiin fillaripäiväkirjaprojektin osalta. Tässä on tullut tehtyä jo useampi vuosi tätä juttua. Ja sitä ehkä sitten ruokkii semmoinen
epävarmuus. Koska tämä on kuitenkin semmoinen niin kuin yhden miehen projekti, eikä semmoista niin kuin palautetta tuu kauheasti mistään. Toki tulee, kiitos teille arvoisat katsojat. Ihanaa, että katsotte. Syy ei ole mitenkään teidän. Ehkä se on niin kuin päänsisäinen juttu. Sieltä tulee tosi hyvin positiivista palautetta ja kaikkea, mutta sitten kun tätä on tehnyt, niin sitä ei voi olla välttämättä siltä, että sitä alkaa niin kuin verrata itsensä muihin tekijöihin, muihin tubettajiin. Että siellä niin kuin vähemmän aikaa tehneitä tyyppejä, niin videoiden kävijämäärät pompsahtaa aika hurjiksikin. Kanavien tilaajamäärät on ihan poskettomia. Ja tarkoitan siis niin kuin kymmeniä, jopa satoja tuhansia tilaajia kanavalla. Ja videoiden katselukerrat on niin kuin siellä 10 000 paremmalla puolella pitkälti. Sitten tämmöinen fillaripäiväkirjaprojekti kyntää jotenkin, että harva video saa sen 10 000 katselukertaa. Harva video saa sen. Niin miettinyt, että mistä se niin kuin johtuu. Ainakaan se ei johdu siitä, että mä en näkisi efforttia näiden niin kuin tekemistensä perään ja haluaa tehdä laadukasta sisältöä. Se voi olla, että se on pelkästään toi YouTuben algoritmi, mikä niin kuin nostaa semmosia tubettajien videoita, ketkä julkaisee usein videoita. Ja nytten siinä ollaan sitten semmoisessa niin kuin oravan pyörässä, että vähän kun on itsellä tämän tekemisenkaan, jaksamisenkaan vähän hankaluuksia, niin sitten videoita tulee harvemmin ja harvemmin, joten sitten se niin kuin videoiden katselukerrat on sen mukaisia. Ennen retkelle lähtöä katsoin tuben niin kuin statistiikkaa sieltä ja olikohan siinä viimeinen 28 päivän niin statistiikka, että siellä oli 25 uutta tilaajaa. Ja edellisestä videosta on aika. Joo. Mutta sitten päästään niin kuin siihen oikeastaan vähän niin kuin perimmäiseen kysymykseen, että taas palasin siihen, että niin kuin, miksi mä näitä teen. Koska tämä on mulle rakas harrastus. Mä saan tehdä just sen näköistä pätkää, kun mä itse haluan. Ja niin kuin luovia sen kanssa. Kuvata niin kuin kuvaan, leikkaa niin kuin kuvaa, editoida niin kuin kuvaan. Niin kuin lisätä musiikkia, jos haluan, olla lisäämättä, jos siltä tuntuu. Se on niin kuin oma taideprojekti itselle, joka on ollut kyllä henkireikä, niin kuin nämä retketkin. Eli teen sitä lähtökohtaisesti kumminkin itselleni. Ja sen mun olisi hyvä niin kuin ehkä tässä syytä muistaa. Tämä homma vaan on välillä paisunut kuin pullataikina, että vaan on tullut TV-hommaa ja oli Alfa TV aikoinaan ja nyt EVOnkaan on vielä neuvottelut kesken, että tehdäänkö toista tuotantokautta, koska sekin kanava pyörii mainosrahoitteisesti, niin jos sinä tiedät tai sinä olet semmoinen henkilö, joka kaipaisi niin kuin vaikka fillaripäiväkirjan videoiden myötä mainostusta omalle firmalle ja omille tuotteilleen, niin ota toki yhteyttä. Niin se vähän jeesaisi, että sinne saataisiin vähän niin kuin rahaa kanavalle, mainostajia, että sinne myös fillaripäiväohjelmatkin sitten saataisiin tehtyä. Joten en tule lopettaa videoiden tekemistä, vaan ehkä niin kuin palaan siihen fiilikseen, mikä oli alkuaikoina ja aikaisemminkin, että vähän unohtaa se YouTuben algoritmi ja kävijätiedot ja seuraajat ja kaiken sen ja tekee näitä videoita silloin, kun hyvältä tuntuu. Ettei ota niin kuin paineita siitä, että tarvitsisi niin kuin jossain tietyssä aikavälissä tehdä uusi video. Koska mä kumminkin teen 4 päivää viikossa töitä, on perhe ja kaikki, niin tähän ei niin kuin, joskus on mennyt luvattoman paljon aikaa. Niin mä oon yrittänyt vähän niin kuin siitä eroa. Joten uusia projekteja tulee ihan varmasti. Ihan varmasti. Mulla jatkuu se, minkä mä aloitin jo tovi sitten, se teräsmieheksi 50-seksi projekti. Ja sen parissa tuun tekemään juttuja. Vähän avaan omaa liikkujan elämää enemmän siinä. Koska sinne triathlonia vartenhan tässä niin kuin treenataan koko ajan kanssa.
ei musta sitä kokonaista teräsmiestä ikinä tuu. Että se täysmatka on itselle vähän överi. Mä pystyisin uimaan 4 kilsaa, pystyisin polkea 180 kilsaa, mutta mä en ikinä juokse sitä maratonia 40 kilometriä sinne loppuun. Joten, niin kun, mitäköhän tästä on jo 5-6 vuotta varmaan, niin mä tein sen puolikkaan triathlonin, niin sitä kohti, puolikasta triathlonia kohti lähdetään tekemään töitä. Eli puolikkaaseen triathloniin kuuluu siis 2 kilsaa uimista, 80 pyöräilyä ja puolikas maratoni, 20 kilsaa sitten sinne jälkiruoksi. Niin käyn vähän myös niitä lajeja läpi, miten mä niin kuin harjoittelen sitä juoksua, hölkkää se on, uimista. No, pyöräily on vähän, no se kulkee siinä sivussa, sitä ei paljon tarvitse treenata. Siitä te saatte kuulla ja nähdä koko ajan. Mutta mikä sen lisäksi pitää niin kuin ukon kuosissa, mitä mä jumppaan, mitä mä joogaan, mitä mä talvella teen, miten mä hiihdän, millä mä hiihdän, josta sitten oivallinen aasinsilta uuteen yhteistyökumppaniin. Peltosen sukset lähtee fillaripäiväkirjan Tarakalle mukaan ja sieltä on varmaan niin kuin näinä päivinä jo suksipakettia mulle tulevaksi talveksi tiedossa. Niin käydään vähän sitä hiihtämistäkin läpi, että siitä hiihtämisestä on monelle tullut jotenkin semmoinen mielikuva mulle, että siitä on tullut vähän semmoinen myrkky. Lipsuu ja luistaa liikaa ja kaikki on huonosti, hiki tulee ja ei voi mitään, niin katsotaan, että minkälaisilla vehkeillä se hiihtoharrastus olisi niin kuin hyvä aloittaa. Ja ehkä sitten myöhemmin talvella Peltosen kanssa niin teen sitten myös projektin, että jos mahdollisesti ehkä sieltä saisi myös niin kuin tommoset kunnon mettäsukset, niin lähtisi sitten tämän kotatelttaleirin kanssa ahkiota vetämään jonnekin. Ehkä sitten sinne jonnekin järven jäälle ja katsoa, että jos sitten saisi sillä pilkkimiselläkin sitä fisua. Mutta se on suunnitteilla vielä joo. Sitten tässä on aika huikea iso yhteistyömahdollisuus tulossa. Se ratkee tämän syksyn aikana tässä. Katsotaan. Molemmin puolin olemme innostuneita ja kiinnostuneita, mutta ei ole vielä niin kuin nimet paperissa. Ja se liittyy kulkupeliin, millä sitten pystyn näitä retkiä lähteä paremmin tekemään. Ja niin kuin 4-renkaiseen kulkupeliin. Koska Canyonillähän tässä muuten fillarilla ajellaan. Joo. Siinä fillaripäiväkirjan löpinät, lähitulevaisuuden suunnitelmat. Kai siinä tuli kaikki sanottua. Jos ei tullut, niin jatkan jossain toisessa käänteessä sitten. Mutta nyt tuohon leiriin vähäksi aikaa istuskelemaan ja kohta sitten uistinta uittamaan tonne veteen. Jatketaan sieltä. Se on moro. Morjesta. Tää pätkä mun olisi pitänyt tehdä jo heti kun mä tulin leiriin. Mä tein tän, mutta eipä tullut kuvattua. Jäi jostain syystä tekemättä. Kysymys on kakka-asioista. Tämän mä teen aina, kun mä tuun leiriin, että mä etin sopivan vessan itselleni tarpeeksi pitkän matkan päästä leiristä, semmoista paikasta, ettei se tule jatkossakaan häiritsee yhtään ketään. Eli teen itselleni vessan. Ja siihen on oivallinen apuväline. Kakkalapio. Tämmönen alumiininen lapio ei paljon tuolla kamojen seassa paino. Joten ehdottomasti hankintalistalla sulle, jos ei sulla ole. Linkin tähän ja kaikkeen muihin kamoihin, mitä mulla on retkellä mukana, löydät videon kuvauksesta. Joo, eli eti sopiva paikka. Tällä kertaa mulle valikoitu tommonen kaatunut puu, jossa niin on sitten hiekkapohja, mihin oli helppo kaivaa. Tommonen suht syvä kuoppa, 20 senttiä. Sitä mä käytän nyt sitten tässä koko retken ajan vessana. Ja sitten toki retken päätyttyä, niin peitän kuopan ja jätän paikat semmoiseksi, että ihan kun täällä ei olisi kukaan ikinä käynytkään.
Moni ehkä jännittää sitä, että kun lähtee retkelle, että miten näiden asioiden laita on, niin mä yritän näyttää, että miten tuommoisen niin kuin kuopan päälle on hyvä mennä, miten siinä pysyy ja miten hommat on helppo hoitaa. Katsotaan onnistuu. Tässä kohtaa mulla oli tosi hyvä, niin kuin just, että oli tämmöinen hiekkapohja, oli helppo kaivaa toi monttu tohon. Ja sitten on tää puurunko. Itse tulee käytyä äijän joukassa ja on aika vetreä ukko muutenkin, niin tähän kuopan päälle on helppo mennä niin sanottuun sumokyykkyyn. Ei niin kuin ole hankala. Mutta jos et sä veny näin pitkälle, niin sitten on toinenkin vaihtoehto. Eli sit sulla kannattaisi olla joku puu tai joku, mistä sä saat käsillä otettua tukea, jolloin sulla on helpompi nousta ylöskin. Esimerkiksi tässä puolen nytten, niin täällä on tää kaatunut puurunko, mistä saa hyvin otteen ja mistä saa sitten tuettua sitä asentoa, että pysyy siinä. Sitten sun on helppo ottaa tästä puusta tukea ja nostaa itsesi pystyyn. Noin, siinä oli vähän kakka-asioita selvitetty. Mutta tosissaan jätä luonto semmoiseksi, että sä et olisi ikinä käynytkään siellä leiripaikassa. Joskus on hyvä, jos olet vaan niin kuin retkellä ja hätä iskee, niin ottaa tuommoinen niin kuin rahkasammalmätäs ihan käsinkin irti siitä. Nostaa syrjää, tehdä asiat ja laittaa se sammalmätäs sitten takaisin paikkaansa. Jolloin kaikki jää semmoiseksi, että ikinä siinä ei olisi kukaan ollutkaan. Joten rohkeutta sinne retken päälle, kyllä näistäkin asioista selviää. Ja muista, käsidesi mukaan, niin sit saa kädet hyvin putsattua sen jälkeen. Eikä mene sit tuonne vesistöihin turhaan mitään saippuita. Niitä mä en ikinä käytä missään. En astioiden pesussa, enkä sitten käsienpesussa, enkä itteni. Et sitten kylpy odottaa, kun pääsee kotiin retken päältä. Jes, jatketaan taas.
Morjesta. Sois kello 2 päivitys tähän rakoon. Aamupäivä on mennyt siis aivan tössötellessä. En oo tehnyt mitään. No, vedet putsasin 2 pulloon tuosta järvivedestä. Nyt loppu noin juomavedet, niin ne putsasin tossa. Ja siinä pieni vinkki. Eli se on suht raskas tai hidas, niin se filtterin läpi puristaa sitä vettä. Se onnistuu kyllä, jos on niinku kiire, niin se tekee sen nopeammin. Mutta jos niinku laiskistuttaa eikä ole kiire niinku mihinkään, niin se voi laittaa täytenä sen vesipussin johonkin niinku roikkumaan, niin se valuttaa itse sillä paineella sen veden sinne pulloon. Mutta sen pitää olla sen vesipussin täynnä, että se jaksaa painaa se alaspäin. Pieni vinkki siinä. Sitten tosissaan tässä lueskelin. Vähän viileäksi kävi ilma, piti jo villapaitaa heittää päälle, mutta sen jälkeen kävi vähän järvellä. Ei suonut ahti antimiaan. Ensiksi heittelin tässä, missä sitä molskintaa on käynyt, hyvän tovin ja vaihdoin uistinta useeseen otteeseen. Ja kalat taitaa olla nukkumassa. Sitten kävin tuolla järven toisella laidalla tuossa ja sieltä sitten vedin uistinta tänne päin. Mutta ei mitään tullut, mutta minulla on hätävara, ei lopu ruuat kesken. Paljastan ne sitten myöhemmin. Mitä tehdään? Jännää. Yes. Mutta jotain neuvoa antavaa tässä on otettava, koska voin. Puhdetöinä tein vielä hienon ton pullonkorkin tuohon viinipulloon. Kun siinä olikin korkkikorkki, niin piti työntää se silloin tonne pullon sisällä. Taitaa vielä liru olla viiniä jäljellä. Niin hörpätään pois, niin ei tarvitse kotia kantaa. Koska mä voin. Joo, mutta siis ihan loistava aamupäivä. Niin kuin satoja kurkia on painellut tästä yli. Ja unohdin aamulla kertoa, niin se tuli tänä aamuna myös, mikä tuli edellisenä aamuna se tikka. Ja nyt mä sain sitä kuvan. En tiedä, mikä tikka toi on. Semmonen jonkinlainen etiäinen, että se voisi olla pohjantikka. Mutta varmaan tietoa ei missään. Niin tunnistat sä, mikä tikka? Niin heitä kommenttikenttään. Ja samoin tässä on niin kuin muutama muukin semmoinen omituinen ötökkä tullut vastaan. Se aika iso hämähäkki. Ja sitten ne semmoiset ampiaisen näköiset kärpäset. Niin, ketäs ne on? En ole aikaisemmin semmoisia nähnyt. Ja ne jotenkin tykkää tuosta Kotateltan kankaasta, että siinä niitä kärpäsiäkin on niin kuin näkynyt tosi usein. Ne on aika isoja semmosia. Niin kuin kuulostaakin ampiaiselta, mehiläiseltä, mutta kärpäsiähän ne on, eikö ookin? Mutta mitä? Joo. Joten retki täyttää vahvasti tarkoitustaan. Kiireetöntä olemista vain. Ja nyt sain kirjaakin luettua. Ihan tommosen hyvä sivumäärä. Sain keskitettyä siihen.
Ihan luksusta. Ja sillä mä taidan jatkaa ainakin tuon viinin mukillisen verran. Mut kyllä toi tuuli tuolta niin puhaltaa nyt läpi, että ei tässä mikään lämmin oo. Tuossa järvellä tuli jotenkin tosi kuuma, kun mentiin vähän niin kuin sen tauko. Ei tähän kuule tähän hätään tämän kummempia. Mä jään miettimään, että tarvitsisi varmaan syödä jotain, mutta mitä? Ruokaa mä todella otin niinku, en tiedä minkälainen aivopieru, niin ihan silmittömiä määriä. Olisi voinut tulla pari kaveriakin tänne, niin olisi saanut ruokaa tehtyä. Että jää vähän kotiin kannettavaa. Onneksi toi kylmälaukku on hyvin pitänyt, että mä sinne niin kotona jäädytin 2,5 litraa vesipulloa niin kuin kylmäkalleeksi. Niin ne on pitänyt hyvin sitä viileänä kyllä. Ja yöt on tosi viileitä, niin ei siellä ruuat miksikään kyllä pääse menemään. Joten jatketaan ruoanlaiton merkeissä todennäköisesti. Tai sitten jossain muissa kuvioissa. Mutta mä jatkan kirjan lukemista. Palataan taas kohta. Morjesta. Kävin tuossa vähän kävelyllä. Mä oon vähän niin kuin rakastunut tähän paikkaan. Pakko ottaa selvää, että kenen tiluksia nämä on. Niin upeata metsää. Joku peuran polkuja tuolla täynnä, mitä on vähän seuraillut ja tutkiskellut sitten nämä lähitienot tässä. Aika maaginen metsä. Tykkään paljon. Aloin jo hahmottelee, että tähän kun sais nakerrettua jonkun laavun pahaseen. Ai, rikas mies jos oisin ja niin edelleen.
Joo. Mutta siinä kuljeskellessa Samoillessa tuli semmoinen ajatus mieleen, kun on ollut nyt toi puhelin tauolla, niin kyllä me ollaan. Kyllä mä oon itteni aikamoiseen riippuvuussuhteeseen ajautunut ton luurin kanssa. Sitä jotenkin kokee, että pitäisi olla koko ajan tavoitettavissa. Pitäisi niin kuin välittömästi olla vastailemassa viesteihin ja reagoimassa. Mutta eihän se niin tarvii olla. Niin itse aion tästä eteenpäin tehdä sillä tavalla, että meillä kotona on tapana, että siinä sitten jossain kohti 8 tienoilla vähän kokoonnutaan siihen olkkariin, kattailee yhdessä TVtä, niin mä lyön luurin kiinni jo siinä kohtaa. Ettei tarvii niinku jokaisella mainoskatkolla niinku avata puhelinta ja katsoa, että mihin juttuun on reagoitu ja monta tykkäystä. Mä lupaan tehdä niin. Ja toivon sitten sen esimerkin kautta, että muu perhe lähtee niin kuin pyytämättä siihen jossain kohti mukaan, kun ne huomaa, että ei niin tarvitse tehdä. Se on monta kertaa havahtunut kotona, että vaikka sitä niin kuin TVtä siinä niin kuin yhdessä katsellaan ja sen lomassa keskustellaan päivän jutuista, niin sitten kaikki plärää puhelinta sitten jossain kohtaa. Semmoinen aatos. On se. Mutta joo, se on kyllä niinku reissu täyttää tarkoitustaan siinä mielessä, että niinku, kun on miettinyt sitä suhtautumistaan tuohon älyvempeleeseen, somehässäkkään ja systeemiin, niin jatkan tauon pitämistä arjessakin vahvasti. Joo. Oli aivan upea mettäkävely, aivan loistava ajatus. Tämä kävin uimassa, oli kylmää ja nyt odotellaan. Koska mä keksin sen ruuan, niin mullahan jäi niitä pizzajuttuja, niin mä söin ne tossa loppuun ja vähän valmistelin esivalmistelun ja tein sitten tuohon illan sapuskaan. Ensi yöstä tulee kylmä. Nyt vähän pompsahti aatos toisaalle, mutta siis mä luulen, että ruoka tehdään sitten loppuun kodassa lämpöisessä. Nyt kun toi aurinko tosta painuu mailleen, niin mä luulen, että täällä ei että toi lämpötila laskee aika nopeasti. Koska ensi yöksi on luvassa likin 0. Hyvä, ettei pakkaselle painu. Saadaan nauttia siitä lämmöstä. Koska on tuo aikamoinen niin kuin hikitupa ollut. Vähän turhan lämmin. Siksi tein ne esivalmistelutkin tuossa pihalla. Tuo risukeitio oivapelis on niin kuin energiatehokas. Verrattuna tuohon kaminaankin, että jos ruokaa mennään nopeasti tehdä ja tolleen. Äkkiä siinä esivalmistelut teki ja vielä teeveretkin keitti. Joo. Mutta mä jatkan illan ihastelua ja kuuntelen tikkaa, joka on mun vieraana ollut Kelossa koko tämän reissua ja siellä se nytkin makuttaa. Kun aurinko painuu maille, sitten mennään kotaan takaisin ja sapuskalla. Näihin kuviin ja näihin kuviin. Se on moro.
diaripäiväkirjana burgeri kotaan. Se olisi sitten iltapalan paikka. Tätä ollaan tässä vähän aikaa odoteltukin. Että saadaan alkaa kaminaa lyömään tulta. On ollut aika viileä ilta, mutta nyt tossa kamina humisee jo siihen malliin, että aletaan tekemään sapuskoa. Mulla on täällä valmiina tämmönen sävellys. Kun ei kerta tullut sitä fisua, niin olihan mulla tonnikalaa mukana sit varmuuden vuoksi. Ja Pirkalla on semmosia valmiiksi maustettuja tonnikaloja. Ja tähän mä laitoin limebasilikan. Oliko joku semmonen? Katsotaan, pysyykö tää systeemi kasassa. Tää on täysin sävelletty resepti. Eli mä laitoin sinne, kun en ottanut korppujauhoja, niin musersin vähän sinne leipää. Sitten laitoin kananmunan ja toisen sitten jälkeenpäin, kun näytti vähän liian kiinteältä. Sitten laitoin juustoraastetta, laitoin kapriksia ja mausteita. Vähän chiliä ja aluksihan mä kuulotin sinne valkosipulin ja sipulit. Paahdoin suorastaan. Ne mä tein silloin tuossa risukeittimellä ulkona, kun tein tämän möhmöksen valmiiksi. Mutta siitä olisi tarkoitus tehdä nytten kalapiilit. Ja kyllä se sen verran alkaa näköjään lämmittää toi, niin kuin mä vähän luulinkin. Tosi tehokas kamina. Tuli aika kuuma, niin piti heti heittää toi villapaita pois päältä. Vaikka mulla on vielä toi ovikin tossa auki. Ja pahoittelin sitä, että tarvitsee pitää hattu päässä, kun varmaan tukka ihan sekaisin. Joo, mutta kaikki lähtee siitä, että laitetaan vähän käsidesiä. Pidetään pöpöt loitolla. Vaikka täällä nyt mitään pahoja bakteereja pitäisi täällä pöpilikössä ollakaan, mutta jos mä vaikka sottaan itteeni, niin putsataan kädet tolla. Joo, ja hommahan lähtee rokkaamaan siitä, että aletaan paistaan tosta piffit. Katsotaan vörkkiikö. Katsotaan, miten se vörkkii. Kuinka toi mun sävellys tonnikalataikina pysyy kasassa. Noin. Ei kai siinä kun rohkeasti testaamaan, miten ne pihdit pysyis kasassa. Joten aletaan paistaan pihlejä. Mä luulen, että tässä ei kannata ahnehtia, vaan paistetaan niin kuin yksi pihvi kerrallaan. Ensi alku ainakin näyttää tosi hyvältä. Yrittää miedolla lämmöllä niitä paistella. Tässä kaminassa on säätö täällä alalla. Tää humisee kuin pien eläin, koska on täysillä. Jos sinne jättää pienen raon. Putkessa on myös säätö mulla. Että jos tää laittaa täysin vaakaan, niin loppuu veto kokonaan. Jos tää laittaa vähän kiinni, niin sit se tulee vähän niin kuin säästeliään. Joo. On ollut kyllä hieno päivä. Edellistä päivää paljon rauhallisempi. Pystyi niin kuin olemaan paljon helpommin. Lueskelin tänään tosi paljon kirjaa. Ja se tempas mukaansa, huomasi välillä, että ihan niin kuin jännitti, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Oli mukava lueskella. Ja viileä päivä, että tuossa sai villapaita päällä olla pitkään. Saas nähdä. Ainakin vielä näyttää tosi hyvältä. Tätä varmaan pitäisi pikkuhiljaa yrittää vähän kääntää, mutta saa nähdä, tuleeko meille. Tää on jämähtänyt kiinni tänne pohjaan. Ei siitä tainnut ihan pihviä tulla. Vaan tommonen paistettu
tonnikalakasa. No ei se haittaa mitään. Mä luulen, että toi maku on kyllä sitäkin parempi. Olisi pitänyt olla niitä korppujauhoja, niin se olisi sitonut sen kasaan. Mutta mä ajattelen, että tommonen niinku leipä siinä tekisi niinku tehtävänsä. Ihan hyvän näköinen se on. Niin. Näistä tulee kyllä herkut. Mä ostin tämmöstä lime aioli majoneesia. Niin heitetään tätä tänne pohjalle. Ihan reippaasti. Sitten on salaattia. Ja sitten meidän pitäisi saada toi piffi tohon päälle jotenkin kumottua. Noin, näyttää ihan hyvältä, vaikka ei pihvi ihan täydellisesti kasassa pysynytkään. Ja sitten skaagenia siihen niskaan. Ei, laitetaan ensiksi tomaattia. Ja sitten skaagenia. Ihan tommonen reipas setti. Ja hattu päälle. Semmonen tonnikalapurkeri tähän väliin. Saattaa olla, että vähän menee partaskaageniin, mutta sehän näyttää ihan hyvältä. Vaikka nälkä on kauhea, niin että loppuu tää säätäminen iteltä, niin mä kyllä paistan ton toisen tässä saman tien. Niin sit saan 2 tommosta aika mehevää burgeria. Tää tonnikalamöhmös maistuu ihan sairaan hyvältä. Niin nää ei voi olla pahamakuisia. Jännä, mä laitoin vaan 1 purkin tonnikalaa. Niin. Tästä tulisi 3 pihviä heittämällä. Mutta 3 mä en jaksa syödä. Niin pitää viedä himaan toi loppu. Jos mä en keksi siitä jotain sitten aamupalaksi vääntää. Joo, yksiö toimii hyvin. Mutta on tää kyllä, tää kotateltta ja tää kamina, niin aika semmonen kuuma yhdistelmä. Kaminahan voi käyttää niin kuin ympäri vuoden. Ja tää varsinaisesti tää kiistovi toimii myös niin kuin talvella äärettömän hyvin. Heidän sivuston mukaan. Mutta kyllä se kun tää on niin kuin pieni, niin tämmöisillä ilmoilla niin tää on kyllä kuuma. Ulkona ei ole nyt 10 astetta lämmintä ja mulla on tää etuosa ihan auki tästä kodasta, niin silti puskee niin paljon lämmintä tänne, että piti hihat kääriä. Joo, kyllä tää niin kuumana käy tää kamina, että tässä pitäisi olla jonkinlainen sellainen koroke, että pystyisi tämän pannunkin pitää tälleen niin kuin muutaman sentin irti tästä. Niin sitten tää pihvi saisi niin kuin rauhassa kypsyä. Kun se on kiinni tuossa kaminassa, niin kyllä meinaa äkkiä toi pohja kärähtää. Et varovainen saa olla tämän kanssa ruokaa tehdessä, että ei käräytä sapuskojaan. Mutta hei, onko teillä jotain niin kuin semmoista suosikki-retkiruokaa, mitä teette niin kuin aina? Tai mikä olette joskus tehnyt, joka on niin kuin maistunut ihan sairaan hyvältä? Niin kertokaa toki, pistäkää reseptiä vaikka tuonne kommenttikenttään, että minkälaista ruokaa te tykkäätte niin kuin reissullanne syödä. Jaa. Kyllä sinne kumminkin tarvii vähän puuta heittää, että ei pääse sammumaan. Jaha, aletaan sitten vääntää seuraavaa pohjaa valmiiksi. Hyvät majot pohjalle, saladia päälle. Ja sittenhän se olisi sen piffin paikka. Siihen sitten tomaatit ja kannat suuhun. Ja hyvä kasa skaagenia päällä. Ja kansi kiinni.
Voilaa. Näin meillä olisi tonnikalapurkerit ala fillaripäiväkirjan kota. Aika makeen näköistä. Ja sitten vielä kyytipojaksi vähän rieslinkiä. Oho, se on havunnellainen kuin pilkassa. Jestas. Nyt on kuulkaas iltapala kohillaan. Jaaha. Mikäs on ensipurasun tuomio? Maistuukohan nää? Oi. Maistuu. Ehkä on reseptissä vähän niin kuin kehittelemisen varaa. Joten jos sulla on joku tommonen tonnikalapihvin resepti, niin heitäs mulle linkki siihenkin, koska toi ei ihan pysynyt kasassa. Ehkä vähän haasteelliset olosuhteet myös niin kuin tehdä. Mutta no, ei haittaa. Tuo on tommonen nyhtö. Nyhtö tonnikalapursa. Suosittelen. Pistäkää testi. Mä jatkan täällä mässyämistä, niin palataan vielä tunnelmiin tässä illan mittaan. Se on mura. Noi ikkää. Nyt on kupuro ja ukko ravittu. Lähti muuten nälkä. Ihan sairaan hyvä. Tota kyllä pitää tehdä kotonakin. Nyt oli niinku onnistunut setti. Liki samalla lailla mä olisin tehnyt sen niin kuin tosta järvikalastakin. Että mä olisin niinku perannut sen, ottanut ruodot veksi ja hakannut sit niin pienekseen vaan kuin tuolla mun leukulla. Tällä mun leukulla mä olisin sen saanut. Samalla tapaa olisin sen rakentanut kyllä ton möhmöksen. Sitten siitä olisi tullut särki, nyhtösärkeä, joo. Harmi, että Ahti ei nyt tällä kertaa antimiaa antanut. Katsotaan sitten jossain toisessa käänteessä jollain toisella retkellä, jos sitä oppisi vaikka kalastamaan. Retki alkaa vahvasti vedellä viimeisiä. Se olisi viimeinen yö edessä. Ollut kyllä niin kuin omalla tavallaan paras retki ikinä. Ehkä sitten tekee niin kuin parhaan retken ikinä se, että mä en ole ikinä ollut tämmöisellä retkellä, että mä en ole niin kuin liikkunut. Että mä en ole niin kuin edennyt. Ei todellakaan jää viimeiseksi tämmöiseksi retkeksi. Toki backpacking-retket jatkuu tulevaisuudessa, että kyllä niitä kilometrejäkin tullaan taittamaan. Mutta vaihtelu virkistää. Niin kyllä tähän tilanteeseen oli kyllä itselle semmoinen oikea aivan täsmäisku. Elämys. Lähiretkeilyä parhaasta päästä. Enkä kerro tätä pistettä teille. En. Koska ehkä mä vielä omistan tämän joskus. Tää on ihan maaginen spotti. Ja aivan maaginen spotti. Ja syksy se nyt on sitten toivotettu tervetulleeksi. Niin monta kurkiauraa tuosta yli on tänään mennyt, että pakko se on niitä uskoa, että syksy tekee tuloa. Jotenkin tuntuu, että tässä niin kuin muutamassa päivässä niin kuin on puut saanut enemmän väriä jo. Onhan se, kun tässä olet ollut 24/7 niin kuin ulkona periaatteessa koko ajan. Ehtii nähdä, ehtii tuntea, ehtii haistaa, ehtii maistaa. Oho. Joten, jos sulla vaan on mitenkään mahdollista, niin lähde ulos, lähde retkelle. Ehkä tämä retki todistaa sen, että ei todellakaan tarvitse lähteä niin kuin merta edemmäksi kalaa. Sä voit lähteä niin kuin omiin nurkkiin retkeilemään ja kokea tämmöisiä elämyksiä. Pysähtyy, antaa aikaa. Ai. Elämä on. Sain tuolta Simo Kurkolta. Näkyyköhän sinne? Kaldavi Ultra Trail. Taskumat. Kaldavi on myöskin opettanut mulle paljon.
Yksi elämäni hienoimmista retkistä tein sinne Joonas Talkan kanssa silloin. Bikepackin retki. Vaellettiin Kaldavin erämaassa. Itse tapahtumaankin on muutaman kerran osallistunut ja nyt mennä suvena se 200 kilometriä kävin siellä maantietä taittamassa. Saa nähdä, mitä ensi kesä tarjoaa. Mutta nyt Kaldavin ultratrailta on jo mulle pikku jälkiruokahörpy. Kiitos Simo, oot tarjonnut mulle elämyksiä. Ja kiitos Suomen luonto. Kiitos Ahti, vaikka et niitä antimia mulle nyt tarjonnutkaan. Kiitos kaikki metsänhaltijat Jumala. Olette tarjonnut mulle parasta. Kippis. Ja vähän äitimaallekin. Taisi Mikko Kamulan Ikimetsien sydänmailla viedä mennessään. Kerran aikaisemminkin lukenut ton kirjan, mutta nyt sitten kun on päässyt taas tuohon metsänväen tunnelmaan, niin ai. On lähellä. Joo, näihin jorinoihin ja löpinöihin mä toivotan teille hyvää yötä. Jatketaan vielä huomenna sitten retken tekkoa. On koko aamupäivä siinä aikaa ihmetellä ja katsella ja katsotaan, jos se Ahti soisi huomenna antimiaan, kun soudellaan tästä takaisin tuonne Vähäveden tilalle. Se on moro ja hyvää yötä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.
Siis kuinka uskomattoman kaunis aamu. Ja kuinka uskomattoman kuumaa kahvia. Ja minkälainen aamupala. Viedään pannu takaisin tulille. Tuohon kaminan kylkeen, niin ei suotta kaffet jäähdy. Ei suotta kahvet jäähdy. Ai. 6:30 aikaa heräsin ja oli pakko käydä puskassa. Mutta tää aamu oli niin maaginen näin usvineen ja auringonnousuin, että kyllä ei malttanut mennä enää takaisin pehkuihin, vaan jäädä ihastelemaan ja kuvailemaan. Lämpö jättää järvet. Lämpö haihtuu pois ja syksy tekee tuloa. Vähän levottomasti tuli nukuttua, mutta vaikka mä oon vähän niin kuin joka yö nukkunut semmoisissa pätkissä, niin mä en ole ollut väsynyt. Tässä on ollut ihan virkeänä ukkona touhunut nämä päivät, tai maleksinut. Olisi varmaan ollut sit eri asia, jos olisi pitänyt taivaltaa pitkään matkaa, mutta ei tarvinnut. Tällä kertaa tämmönen retki. Ei, mullahan oli tähän vielä tää tuli niin älyttömästi. Vaniljakastiketta. Eikö se ole teemaan sopiva kylmälaukku? Joo. Nyt se oli tähän kohti hyvä ottaa kuviin, kun kerkäsi eilen kaikki retkituolit pakata pois jo valmiiksi. Ja nyt on sitten tää sänky tässä, minkä päällä istua, mutta ei ollut kunnollista pöytää tässä, niin ajattelin, että napataan tää tähän. Onhan mulla toi retkipöytä tuolla, mutta se on niin täynnä rojua, että mä en jaksanut alkaa tässä kohti niitä siirtelee vielä pois. Mennään nyt tämmöisellä setillä. Ei anneta sen pilata tunnelmaa. Ihan hyvältä tää vielä näyttää. Tätä vähän vielä noitten omenoitten päälle. Avot. Joo. Paistan lomput tossa. Tuommoista hilloketta niistä. Ja köyhiä ritareita. Tää on nyt tämmönen tällä kertaa retkimiehen aamupala. Ai, hyvää tuntuu kahvia. Tämmönen aamupala tällä kertaa. Ja viimeinen ateria näissä maisemissa. Mutta en todellakaan ole tässä spotissa viimeistä kertaa. Tästä tulee kyllä oma itselle semmoinen suosikki. Karkupaikka. Pitää vähän karttoi tutkia, että pääseekö tänne niin kuin maita pitkin miten. Voi olla vähän hankala. Ja sitten itsellä on vaihtoehto aina tulla backraftille. Tai sitten käyn vähän vedeltä vuokraamassa kanootin tai soutuveneen, riippuen kamaa ja porukan määrästä. Tää oli kyllä tosi mainio irtiotto. Itse etsii niitä elämyksiä pienistä jutuista, niin kuin se uusi tikkalaji, jota en vieläkään tiedä, niin pelkästään sen näkeminen tekee mulle tästä retkestä täydellisen. Mutta sitten kun tässä on niin monta muuta juttua ollut mukana, että nämä maisemat on ihan henkeä salpaavat. Tämä ympäröivä metsä on mulle ihan helmi. Oi. Hyvä ruoka. Lämmin kamina.
mitä muuta. Sitä ukko välillä tarvii. Ei mitään. Nämä siis huominen toivotukset tähän. Mä alan äkkiä popsiin näitä, ettei nää ihan kokonaan jäähdy. Ja varmaan pakko ottaa tuosta auringonsäteistä vähän kuvia. On sen verran makea, että ehkä mä jossain vaiheessa pääsen syömään. Niin. Jatketaan sitten vielä tuosta venheen päältä. Niin vedetään vähän loppuun tää retken fiilikset ja tunnelmat ja lasketaan jotain yhteen ja miinustetaan ja vähennetään ja katsotaan. Yes. Hyvää huomenta, hyvää päivää. Jatketaan tästä. Se on moro. Leiri on purettu. Se pitäisi aloittaa kotimatka. Ei meinais malttaa. On meinaa vähän upea ilma. Piti heittää puolihousut vielä jalkaan. Tuli kuuma. Niin hiljasta ja niin tyyntä. Mut joo, oot missä tahansa retkeilemässä ja leiriydyt, niin jätä mestat semmoseen kuntoon, ettei siellä olisi ikinä oltukaan. Kun oot retkeilemässä ja ulkona touhuilemassa, niin vie kaikki pois, mitä sinne myös kuljetat. Älä jätä roskia luontoon, jätä muutenkin paikat niin kuin siistiksi. Mun leiripaikasta, en tiedä edes näkyykö, on niin kuin jalanjäljet, missä mä oon niin kuin siitä sängyltä noussut ja lähtenyt. Ja niin kuin näkee, niin kamina ei ole jättänyt minkäänlaista jälkeä tänne maahan, kun mulla oli se sammutuspeite sen alla. Se tarvitsee muistaa, jos semmoisenkaan lähdette touhuilleen. Paloturvallisuus. Ja huomasin tossa, niin se varastui tosi hyvin lämpö, toi keestovin kamina. Mä ajattelin, että mä aamupalan siinä teen, niin että se ehtisi jäähtymään sitten tätä leiriä purkaessa. Piipun irrotin hanskat kädessä ja sekin oli kuuma. Laitoin sen erikseen jäähtymään ja sitten purin leiriin rauhakseen ja laittelin kamat. Ja viimeiseksi kamina ei siihen kärsinyt koskea. Niin, piti sitten hakea ämpärillä vettä järvestä ja jäähdyttää se. On aika tehokas kapistus. Joo. Mut ei kai siinä. Liki kaikki kamat on tuolla veneessä, niin kannetaan sinne vielä viimeiset. Lähdetään kotimatkalle. Noniin. Kotimatka alkoi. On tää vaan ihan käsittämätön tuuri mulla yleensä näiden retkien kanssa. Mitkä ilmat. Oli ihan varmasti tämän kesän viimeinen viikonloppu tämä. Tosi nopeasti tää aamu lämpäs. Oli kyllä aamulla oli tosi viileä kun heräsi. Ei varmaan monta astetta ollut plussan puolella.
Tossa jo säikähdin äsken, että luulin, että tuli kala. Vähän vetelen uistinta tässä kotimatkalla. Niin. Mut sehän raapaskin vaan pohjaan kiinni jonkun kaislan tyngän sieltä toi mukana. Ainakin toi vaapu pitää huolen siitä, että tulee aika verkkaseen soudeltua kotiin päin. Joo. No niin, jos jotenkin tarvitsisi reissu ynnätä, niin olipahan vaan unohtamaton retki. Eilen siitä jo puhuinkin ja höpöttelin. Tämä oli itselle taas vähän niin kuin uudenlainen tapa retkeillä. Olla retkeilemättä ollenkaan, olla tekemättä matkaa minnekään. Niin jotenkin sykähdyttävä kokemus. Toi oli kyllä toi spotti niin kuin ihan unelma. Ja vielä kun aamulla tuossa mä luulin, että no niin, nyt se hauki mulahtaa siellä rannassa, että semmoinen molahdus kävi, mutta sitten katoin sinne päin, niin nuori hirvi. Mennään vähän taaksepäin. Eilen kävin sillä kävelylenkillä, niin mä katoin, tuli varmaan semmoista just hirveän peuran polkua pitkin tuohon vähän matkaa siitä leiripaikasta eteenpäin. Katoin, että tässä on ihan varmaan niin kuin elukoitten ylityspaikka. Ja nyt sitten tänä aamuna se hauki mulahti siinä ja katoin, niin nuori hirvi lähti uimaan siitä yli. Hittoa tuli kiire kaivaa niin kuin järkkäri repusta, kun ei pystynyt enää tuolla kännykällä kuvaamaan, mikä kans huvittaa. No, näin sen kännykkään myöhemmin. Niin hirmu kiire kaivaa järkkäri repusta ja muutaman valokuvan sai. Ja sitten yritin videoa alkaa ottaa, sydän tärisee, ukko tärisee, kauhean jännitys päällä ja ei oikein saa hyvää kuvakulmaa. Ja sitten mä pikkasen menen lähemmäksi, että tossa on hyvä, että mä saan puettua tästä purhun kolpasta ja sit mä astun siihen rantaveteen ja sitten se hirvi siitä säikähti siitä ja lähti juoksemaan mettään. Videopätkä jäi aika olemattomaksi. Ai että se oli komeen näköinen, kun se ravisti siinä rannassa ja vesipisarat helmeili siinä nousevassa auringonvalossa. Ai. Niin, ei yhtään niinku pienennä sitä tunnetta, että oli aivan oivallinen spotti tehdä retkeä. Olla tossa vaan. Jaha, tossa tulee tommonen matalikko, pitää ottaa toi vaappu tuolta pois, muuten se on pohjas kiinni. Ei kala. Joo. Pitää jatkaa sitten vetämistä tuossa kun pääsee tuon kapeikon yli läpi. Joo. Mistään ei ollut itsellä pulaa. Ruokaa oli riittävästi. Vaatetta oli riittävästi. Ja kaikki oli vähän niin kuin ylimääräistä ja liikaa, koska kyllähän tähän veneeseen tätä romua saa mahtumaan. Niin. Ei ollut puutosta ja pulaa yhtään mistään. Ihan täydellisesti meni nämä päivät. Ja toivottavasti mä tällä videolla sen pystyn teille myös kertoa, että aina sitä tosissaan ei tarvitse lähteä merta edemmäksi kalaa. Omilta kotikonnuilta löytyy aina vaan uusia, entistä mahtavempia uusia spotteja, missä on hyvä käydä retkeilemässä. Onhan tää ollut. Mutta joo, helppo tapa tutustua tähän järveen, niin tässä on semmoinen melottava järvikierros. Vähäveden tilalta saa vuokrattua tosissaan vehkeitä ja välineet siihen tarkoitukseen. Niin
pistäisi korvan taakse, jos Karkkila huudeille tekee mieli retkeilemään. Joten ne peruslöpinät, niin kuin aina näiden videoiden loppuun tulee tehtyä, että retkeilkää hyvin, kireitä ketjuja tai nitiseviä airoja. Ja ulkoilkaa, menkää ulos, nauttikaa ja vähentäkää sitä ruutuaikaa. Antakaa itsellenne enemmän aikaa. Ja muista, jos tykkäsit tästä videosta, niin heitä toki peukku. Mutta vielä parempi, jos heität sinne jotain kommenttia, että mitä tykkäsit tai mistä et tykännyt. Tai olihan tuossa videolla noita kyssäreitä, mihin mä haluan vastauksia. Lajituntemusta ja reseptitietoutta. Joo, ei kai siinä. Mä jatkan tässä soutelua ja menemistä rauhakseen eteenpäin. Mulla on semmonen 2 kilometrin leppostelu tässä edessä. 2 kilometrin leppostelu. Ja vähän jännittävää sinänsä. Että jos olisi se mahtava tosta noin joku kala napata kotiin vietäväksi vielä. Kruunaisiko se tän retken? No kruunaishan se. Niin. Tulipa mieleen tähän vielä vitsi väännettäväksi loppuun. Kuulin sen Stigin kertomana jossain ohjelmassa. Mikä on oranssi ja asuu metsässä? Eikä se ole kettu. No, kettuhan se on. Jes, seuraaviin kertoihin, seuraaviin videoihin. Nähdään, jutellaan, höpötellään. Se on moro. No niin, nyt se tuli Ponkaleista suuhun. Jestas, että säikähti. Ajattelin, että vedetään nyt rantaa asti. Jäi jonnekin kiveen. Tossa noin. On vähän veden ranta, niin olisi tähän ollut niinku viime hetki sieltä fisu nostaa. Joo. Köyhät eväät, ei lähetä näitä syödä. Joo, totta.